Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Toivo Keränen, teidän kotikuntanne nimismies pahoinpiteli teidät asuntonne autotallissa. Miten pahasti te vammauduitte? 80% ja pysyvästi. Minkä hintainen oli menetetty terveytenne? 1000 markkaa. Ottakaa Toivo Keränen siellä hetki, me palaamme kohta ja jatkamme keskustelua. Joo. Nyt puhun teille, hyvät ystäväni siellä kotikatsomoissa. Olette juuri mukana petetyn, murjotun, huijatun ja väärinymmärretyn kansan ikiomalla televisiokanavalla. Tähän ohjelmaan te ette voi soittaa suoraan, vaan minä otan teihin yhteyttä täältä MTV:stä käsin. Asianne tavoittaa minut parhaiten, kun kirjoitatte. Siksi annan teille vain kirjeosoitteen, ja se on MTV 00240 Helsinki. Tähän osoitteeseen te voitte kirjoittaa ja kertoa asiat, joille haluatte julkisuutta. Tämä ohjelma on eräänlainen television yleisön osasto. Se esittelee ongelmia, mutta jakaa myöskin kiitosta ja tarvittaessa erilaisia tietoja. Teiltä Toivo Keränen meni terveys, kun nimismies hutki teitä kotinne autotallissa. Oikeus katsoi tämän ikuisen vamman 1000 markan hintaiseksi. Jos nyt jotenkin terveyttä yleensä rahalla voisi mitata, niin minkä hintaisesta vahingosta teidän mielestänne on kysymys? 700 000. Miten olette sen laskenut? No ihan olen laskenut, jos elän 63 vuonna. Tästä lähettämästänne lääkärin todistuksesta käy ilmi, että te olitte sairaalahoidossa 1,5 kuukautta, ettei siinä nyt minkäänlaista näpäyttelystä ole voinut olla kysymys. Mistä ajattelette, että tämä nimismiehen saama erittäin vähäinen korvaustuomio johtuu? Minun käsittääkseni se johtuu siitä, kun nimismies oli talonmiehen vastapelur. Jos olisi ollut mies ja mies, niin tilanne olisi ollut toinen. Mutta kun oli nimis ja talon, niin ne kävi näin. Joo. Te puhutte asiasta, johon myöskin apulaisprofessori Kai Kalima on kiinnittänyt huomiota. Mulla on tässä lehtileike, ja hän esittää tämän samankaltaisen asian kysymysten muodossa. Hän kysyy, ovatko rikoksen tekijä ja rikoksen uhri oikeudessa yhdenvertaisessa asemassa? Voiko yhteiskunta pysyväksi olotilaksi hyväksyä sen, että rikoksen uhri jatkuvasti jää vaille hänelle rikoksella aiheutetun vahingon korvaamista? Näyttää siltä, että te olette aika lailla jäänyt. Miten kävi lyöjälle tälle vallesmannille? Menettikö virkansa? Kyllä menetti, mutta on kuulemma taas samassa hommissa kuulon mukaan. Eli hän on leivän syrjässä kiinni, mutta te olette nyt ikuinen rampa. Näin on. Mulla on tässä kirjeessäne teidän nimikirjoituksenne, joka paljastaa, ettei kynäkään oikein pysy kädessä. Ei pysy. Elämä on semmoista räpeltämistä, niin kuin näyttää tuo kirjoituskin olevan. Hän oli siis Toivo Keränen Puolangalta ja seuraavan puheenvuoron käyttäjän tapaamme Säkylässä. Te kirjoitatte lääkäreistä. Mikä heidän käyttäytymisessä harmittaa? Lähinnä lääkäreiden käyttämä kieli. Se on käsittämätöntä monta kertaa. Miten niin? No, lääkärit käyttää latinaa, omaa terminologiaansa. Monta kertaa potilaille annetaan käteen tekstiä, joka on tarkoitettu lääkäreiden kesken käytyyn keskusteluun, josta tietysti potilas on täysin ulkona. Mutta jos niin pitääkin? En minä ymmärrä, että siihen olisi mitään järjellistä syytä. Kaikki muut ammattikunnat käyttää keskustellessaan asiakkaansa kanssa selvää suomen kieltä. Oletteko te miettinyt, joku syyhän tälle täytyy olla tämmöisellä käyttäytymisellä? Mikä se voisi olla? No se voi olla esimerkiksi tämä pappien aikoinaan käyttämä keino säilyttää arvovaltaansa kirjoittamalla raamattu latinaksi ja latinankielisellä Jumalan palveluksessa he piti hallussaan ylintä jumalallista tietoa ja kansa kumarsi näkyy. Pappien arvovalta mureni nopeasti, kun kansa oppi tutkimaan itse raamattua ja seurusteli Jumalan kanssa ilman edusmiehiä. Lääkärit epäilee, että jos potilaat tietää, että he tekee virheitä yhtä paljon kuin muutkin ammattikunnat, niin heiltä putoaa se jalusta pois alta. Millä tavalla te kirjoittaisitte sairauskertomuksen tai reseptin? Selvällä suomen kielellä, että oikean jalan
sääriluu murtunut. Pysyttelemme vielä parantamisen alueella. Parannettu on Helvi Marttila. Lääkärit ovat parantaneet hänet liikuntakyvyttömäksi. Helvin aviomies on hoidossa vanhainkodissa ja Helvi itse tuskailee kotonaan mätää valuvan jalkansa kanssa. 4, 5, 6, 7 vuotta, mitä on ollut tätä tuskaa mulla tämän jalan kanssa. Se on mätinyt ihan koko ajan. Mätää, niin. Ja se on selvää mätää, se ei ole mitä on, siitä monet kokeet otettukin. Nuo reijät, jotka teidän jalassa on, niin niistä tuuppaa mätää pihalla. Kyllä. Yhä edelleen. Aina. Minkälainen kävelyväline tämä teidän jalkanne nyt näin monen hyvän leikkauksen jälkeen? Mä en pääse mihkään. Mut on tuomittu putkaan, en tiedä onko se elinkautinen vai elinkautinen kai se minulla on. Oletteko te lääkärille puhunut siitä, että nämä leikkaukset on jollain tavalla susia, että ne on pieniä? Voi Veikkonen, monta kertaa. Mitä ne sanoo teille? No eihän se mitään. Eihän se ole mitään, kun se on mun jalassani. Ja tästä nyt on jo 2 vuotta aikaa, kun mä pyysin sitä, että niin se virhe leikkuu todistusta. Niin lääkäri sanoo mulle, että sitä minä en anna teille. Minä sitä minkä takia? Niin hän sanoi, että sen takia, että ne rahat on pois minun pussistaan. Eikä hän ajattele, että on ne pois minunkin pussistaan ne rahat. Kun minä olen yksityispotilaana ollut, niin minä olen kyllä maksanut ja tehnyt työn rehellisesti, mikä mun puoleltaan tulee, mutta sieltä tullut vilppiä. Ei minkäänlaista armoa tunneta. Eihän ne pitäisi sellaisesta välittää, kun minähän se kärsin ja maksan. Silloin kun sitä leikattiin, niin sanottiin, että se on hyvä, se on hyvä, se on hyvä. Nyt se on paras. Turusta on tullut kirje, jossa kerrotaan, että näin meillä täällä Turussa rattioppoja hellitään. Kirjoittaja pyytää kertomaan tapauksen opiksi muillekin tuomioistuimille, niin että kerrotaan siis. Turkulainen varatuomari ja turkulainen toimitusjohtaja olivat jurissa, kuin Ellun kanat ja lähtivät autolla liikenteeseen. No, auto suistui ojaan ja kaatui katolleen. Kihlakunnan oikeus antoi varatuomarille 5 kuukautta vankeutta ja toimitusjohtajalle sakkoja ajoneuvon luovuttamisesta humalaiselle ja ajokortittomalle varatuomarille. Tuomarilta oli mennyt kortti törkeästä rattijuoppouskärrystä jo aikaisemmin. Koska toinen tuomituista oli varatuomari, niin eivät hän eväät tässä asiassa loppuneet. Molemmat kiistivät ajaneensa autoa. Siis varatuomari väitti, että toimitusjohtaja oli ratissa ja toimitusjohtaja sanoi, että varatuomari oli rattijuoppona. Koska hovioikeuden mielestä ei kyetty osoittamaan, kumpi miehistä ajoi, hovioikeus kumosi tuomiot ja vapautti miehet. Olemmehan kaikki sitä mieltä, että oikeus toteutui. Tie- ja vesirakennuslaitoksen palveluksessa pitkän päivän työnjohtajana tehnyt Erkki Saukkonen valaisee, miksi tien rakentaminen tulee Suomessa niin julmetun kalliiksi. Onkohan jotain pielessä, kyselee Saukkonen. Rakennuspuolen mestari toi paljon autoja ja kaivuria, kuormaajia ja miehiä ja perusti sinne semmoisen kylän. Me olin avan soramontun siihen lähelle kilometrin päähän ja minä sanoin sille, että nythän tässä on sorat lähellä, jotta ajomatkaa tulee paljonkaan. Hän sanoi, että ei se käy. Kun suunnitelma on, jotta pitää jo 12 kilometrin päästä sorat ja hän toi jo autoja, mihin hän nämä autot pannoo ja sitä paitsi rahoa jäisi enemmän osaa tähteen. Saukkosellahan näitä tosikertomuksia piisaa. Tässä on vielä yksi. Routavaurio kohdista kaivettiin pois savi ja tuotiin tilalle soraa. Koska savea tarvittiin tienpintojen kunnostukseen, Saukkonen ajatti saven varastoon sorakuopalle. Paluukuormana autot toivat tilalle soraa. Ei siis tullut tyhjää ajoa, koska toiseen suuntaan seilasi savi ja toiseen suuntaan sora. Tämä oli myrkkyä piirin pääkonttorille. Se totesi, että asia oli kyllä hyvin hoidettu, mutta ei sopinut valtion hyväksymiin kuljetustapoihin. Piiristä tuli sitten mies tutkimaan tätä asiaa, että minkälaista vieryyttä se Saukkonen nyt tekee, kun näin paljon hankkivat ja näin joutuisaa nämä samat autot ajaa sekä sorroa että sauvi. Ja
se tuntui heistä mahdottomalta. No nämä kahtovat, että näin on järjestetty, mutta sanovat, että tilastollisista syistä sinun täytyy ottaa kaksi autoja lisää, jotta toiset ajaa sen saveen ja toiset ajaa soraan, jotta sitten tilastollisesta asia olisi reilassa. Puhelimessa on nyt Satu Henriksson, 24-vuotias sairaala-apulainen. Hän kirjoittaa järkyttyneenä siitä, miten joutuu jatkuvien pahoinpitelyjen kohteeksi asuessaan väkivaltaisen poikaystävänsä kanssa. Kun tätä nelisivuista kirjettäsi lukee, voi sanoa, että sinua on mukiloitu kaikilla mahdollisilla tavoilla. Miksi alistut tällaiseen? No, se on ilmeisesti se, että siinä muistuu aina mieleen, kun niitä hyviäkin hetkiä on. Sulla se mukiloja on todella ihana ihminen. Ja tässä on se tavallinen tarina kyseessä, että ensin pää täyteen ja sitten mustasukkaisuusnäytelmä pystyy. Joo, siitähän se enimmäksi on. Sä kerrot, että sinua on potkittu ja lyöty pihalla esimerkiksi monien ihmisten nähden. Etkö ole saanut apua? En ole. Siellä tuli vaan niin kuin kannustusuuteen. Se on ihan oikein se, että anna mennä vaan. Kun olet nainen, niin sinua saa lyödä. Ilmeisesti, että naista pitää aina kouluttaa. Olet pyytänyt apua myös poliisilta. Millä tuloksella? No ei se oikein apu tullut, että sain sellaisen vastauksen, että niille on ilmoitettu, ettei ole aihetta tulla paikalle ennen kuin talon omistaja itse soittaa. Eli kun talonomistaja näkee, että sinua mukiloidaan, niin hän etukäteen varmistaa, ettei poliisi tule ilmoittamalla, että jos soitetaan, niin ei tarvitse tulla. Niin, ilmeisesti siinä on sellaista, että en ainakaan paikalle tullut, kun mä pyysin. Sinä kirjoitat, että tällaisella välinpitämättömyydellä saadaan aikaan murhenäytelmiä sellaisia kuin Alajärvellä, jossa mustasukkainen mies tappoi entisen vaimonsa ja tämän sisaruksen. Mistä Satu johtuu, että kun sinua lyödään, ihmiset kääntävät selkään? Nyt ilmeisesti ajattelin sille, että kun se ei ole mun asia, niin mitäs mä sitä välitän, kun ei se mua koske. Kun toiseen ihmiseen koskee, niin se ei sivulliseen koske. Niin, ilmeisesti niin mä sen käsitin. Ilmeisesti siitä. Tätä asiaa meidän kaikkien on oikein hyvä ajatella. Kiitos sinulle näistä puheista. Kiitos. Radiopuhelimen langattomalla langalla on nyt ääni Suomesta. Häntä jurppii asia, joka koskee melkein jokaista suomalaista. Nyt saa purkaa mieltä, olkaa hyvä. Kiitoksia, kiitoksia, että pääsin mukaan. Tämä asia, joka minua on vuosikymmeniä jo oikeastaan jurppinut, että koskeeko tämä intimiteettisuoja, josta nykyään niin paljon puhutaan, verovelvollista. Toisin sanoen, kun nämä verolautakunnat kautta maan milloin mihinkin tarkoitukseen saavat julkaista verovelvollisen äyrimääriä, toisin sanoen näitä veroluetteloita, verokalentereita kunnassa kuin kunnassa. Niin teitä nyppii se, että naapuriämmä näkee paljonko tienaatte tai olette ollut tienaamassa. Aivan oikein. Ja tämähän aiheuttaa kansalaisista tietysti kateutta ensiksi, ivailua, omeilua, ennen kaikkea juoruomista. Onko teillä kokemuksia tämä? No, mulla on jo, sanoisinko, 50 vuoden takaa. Muistan lapsuudestani monia vuosia sitten eräässä silloisessa maalaiskunnassa. Silloin oli tämä veroäyrien julkistamisen aika. Eräällä myöskin miehellä ei äyrimäärä silloinkaan ollut kovin korkea, niin hänen kustannuksellaan kylällä pilaistiin. Äyrimäärähän toki olisi hänelläkin ollut isompi, jos hänelle esimerkiksi olisi järjestetty työtä, mutta kun ei. Silloin oli lapsi, mutta minulle jäi tästäkin tapauksesta sieluuni soimaan, että miksi näin kohdellaan. Toisin sanoen, kyllähän köyhä itsekin tietää olevansa köyhä, toisin sanoen pienituloinen. Ei sitä tarvitse kylillä rummuttaa sen enempää ja asianomaisen eloa sen enempää raskauttaa. Te olette sitä mieltä, että kun nämä verovirkailijathan julkistaa näitä kalentereita ylläpitääkseen ja rahoittaakseen jotenkin toimintaansa, niin he vois hankkia nämä kaljarahansa saunailtoihin muulla tavalla kuin julkistamalla ihmisten verotustietoja. Aivan oikein, että millä oikeudella voidaan kansalaisten ansiotuloja julkistaa. Olen Kari Vetri Lahdesta ja tein vuodesta 1985 veroilmoituksen 86 tammikuussa, niin kuin asiaan kuuluu, ja odotin sitten, että vähennykset menevät läpi, niin kuin aina ennenkin, ja
suurin piirtein tasapeliin pitäisi verotuksen mennä. Sain sitten verolaput syksyllä 86 ja totesin, että mä saankin 1600 pyörehtin mätkyjä. Jäin ihmettelemään asiaa, menin veronäyttelyyn. Totesin, että työmatkakulut, noin 5-6000 markkaa, oli jäänyt pois kokonaan. Niitä ei ollut hylätty eikä hyväksytty, vaan oli unohtunut kokonaan käsitellä. Ja siinä oli minunkin virhettä, että mä olin itse jättänyt sarakkeesta pois ne, mutta mulla oli tosite siellä kyllä selvitys, minkä mukaan nämä piti niin kuin hyväksyä. Ja sitten mä kysyin, että no mitäs nyt tehdään sitten, niin siellä neuvottiin, että no eihän tässä mitään, että pien virhe, että tuota on sattunut, että tehdään veromuistutus. Mä kysyin, mitä tehdään verolapuille, jotka tuli nämä mätkylaput, niin sanoin, että ne voi heittää pois, että sieltä tulee uudet. No minähän tein työtä käskettyä, tehtiin veromuistutus ja heitettiin laput pois. Ja menee sitten joku aika, mitä liian kuukauden verran. Ja sieltä tulee sitten ilmoitus, että tätä veromuistutusta ei käsitellä. Koska mä olin syyllistynyt sellaiseen verorikokseen vuonna 1985, että mä olin mennyt naimisiin. Ja tämä minun vaimoni oli sitten kotoisin Lohjalta ja mä itse olen Lahdesta. Ja nyt on sellainen pykälä jostain syystä siellä, että aviopuolisot, joilla on eri kotikunta, eivät saa tehdä veromuistutusta. No, siis mätkyt säilyy entisellään. Ja nyt tässä piti tehdä verovalitus sitten Hämeen läänin oikeudelle Mokoman pikkuasian takia. Ja sitten tehtiin myös maksun lykkäyspyyntö. Ja pidin luonnollisena, että minä en joudu maksamaan näitä mätkyjä, koska kyseessähän on verottajan tekemä virhe. No, sieltä tuli sitten lappu, että joo, että tätä lykkäyspyyntöä ei hyväksytä. Ja Lahden verotoimisto nimenomaan oli se, joka ei ollut puoltanut. Minä jäin ihmettelemään esimerkiksi verosihteerin avuttomuutta, että loppuksi tällainen pikkuvirhe, niin olisi luullut, että joku konttoristi jättää äkkiä napauttaa sen sitten uuden verotukseen ja se olisi ollut sillä selvä. Mutta ei, siellä vaan leviteltiin käsiä ja sanottiin, että näin on. Ja tämä on kaiken kaikkineen siinä mielestä hullua, että tällainen pikkuasia niin työllistää valtavan määrän virkamieskuntaa. Mä en tiedä, kuinka moni ihminen sitä asiaa kaikkea on käsitellyt, mutta epäilyin joku tuollainen 10-15 ihmistä. Ja ihan turhan takia. Kaikki muuten ihmiset joutuu omat työvirheensä yleensä aina korjaamaan aivan luonnollisella tavalla. Että kaiken kaikkineen niin hirveä hässäkkä Mokoman asian takia ja multa meni pari työpäivää hylkyyn. Sen takia kun mä joudun siellä pyörimään ja ihmettelemään ja asioita selvittelemään. Että tällainen tämä verottajan käytäntö on silloin, jos tehdään tällaisia verorikoksia menemällä naimisiin. Tässä on Tampereella julkaistava ilmaisjakelulehti Kotikaupunki. Lehden kauppatori-osastossa tarjotaan ostettavaksi muutakin kuin mööbeleitä, kodinkoneita ja autotarvikkeita. Vältä AIDS ilman ehkäisyvälineitä. Liitä tiedustelusi yhteyteen kulujen peittämiseksi 50 markkaa. Nimimerkki Tosi on postilokero 1 33271 Tampere. Lähetin naapurin nimellä ja osoitteella tilauksen. Panin mukaan 50 markkaa. Mitään ohjetta ei ole tullut. Aion tehdä asiasta rikosilmoituksen. Teidän vanhalle kotitalollenne kulki kaksi tietä ja sitten rakennuslautakunta antoi kummankin tien päälle naapurille rakennusoikeuden. Mitä niiden teidän päälle rakennettiin? Teidän päälle rakennettiin sauna toiselle ja toiselle autotalliliitelle. Tietä ei ole ollenkaan. Mitä te teitte, kun näin tapahtui? Rupesin ottaa selvä, että millä perusteella tässä ollaan saatu nämä rakennusluvat näiden teidän päälle. Onko laillisesti saatu? Laillisesti on saatu. Teittekö mitään rikosilmoitusta tai semmoista? Kyllä tein. Mitä poliisi sanoi? Sain vastauksen poliisilta päiväämättömällä kirjeellä. Ja nämä asiat ei ole rikosasioita, vaan siviiliasioita. Miten kauan nämä tiet oli olemassa siinä, ennen kuin sitten nämä rakennusluvat teidän päälle myönnettiin? Tuo minun kotipaikka on ollut meidän hallinnassa, se on kantatila ja se on ollut semmoisen ainakin 200 vuotta, josta nyt vietiin tiet. Aino Holopainen lähestyy minua Jyväskylästä käsin. Hän kertoo, että Jyväskylän kaupunki on 150-vuotias ja että sen kunniaksi vanhuksille tehtiin asuntoremontteja. Ainon asunnon ehostus maksoi vähän yli 10 000 markkaa ja siitä summasta parvekkeen oven osuus on 2700 markkaa. Ovi oli tarkoitus uusia, mutta takaisin tuotiin entinen ovi vain hieman peukaloituna.
Nyt on niin komeat raot oven ala- ja yläreunassa, että verho mahtuu hulmuavaan oven ja karmin välissä, kuten Ainon ottama valokuva kertoo. Aino Holopainen pitää asiaa petoksena. Hän arvelee, että tällainen on mahdollista, koska oletetaan, ettei vanhus ymmärrä eikä isoa kaupunkia kiinnosta. Hän on valittanut asiasta vuoden, ilman tulosta. Tässä maassa ei tarvitse olla edes vanhus, joutuakseen huomaamaan, ettei mitään ymmärrä. Riittää, kun on sairas. Varsinkin, jos on kuolemansairas. Silloin saa passituksen ruumishuoneelle 3 kuukauden varoitusajalla. Koska rahaa ei yhteiskunnalla ole hoitoon, potilaalle uskotellaan, ettei mitään ole tehtävissä. Ja kun potilas on kuollut, todetaan, että niinhän tässä pitikin käydä. Kyllä se tuntuu aika ikävältä, kun kuolemantuomio tulee, kun 2 alaikäistä lastakin on, niin ei se mukavalta tule. Teille sanottiin, että toivoa ei ole. Sanottiin kylmästi, että ei mitään toivoa ole. Kun kysyin lääkäriltä, että mikä on tilanne, sanottiin, että voi mennä äkkiä, mutta voi kestää muutaman kuukaudenkin. Eli saattaa olla, että me emme tekisi tätä haastattelua, jos te olisitte uskonut lääkäreitä. No näin, minun käsittääkseni on. He sanoivat, että teillä ei ole mitään toivoa ton pumpun kanssa. Kyllä, kyllä. Millä tavalla te selvisitte ikään kuin toiseen elämään, jota nyt elätte? No minä soitin Mehiläiseen, tosetti Harjulalle ja pyysin häntä tutkimaan paperit ja 2 viikkoa sen jälkeen niin tuli puhelinsoittaja, että ei mitään estettä ole leikkaukselle. Ja 1 kuukausi sen jälkeen minut leikattiin ja tulos on tässä näkyvissä. Minä olin viikon sairaalassa, olin siellä ja onnistui. Toteamalla täällä, että te ette kelpaa leikkaukseen, niin vältettiin se mahdollisuus, että he olisivat joutuneet täällä teitä käsittelemään. No jos olisi täällä myöntänyt sen, että minut voidaan leikata, minulla olisi tehnyt jonon paikka panna ja näin olisi yhteiskunta joutunut nähtävästi maksamaan. Mutta onko lääkäreiden kateus vai mikä se on, että ei anneta sitten toisellekaan lääkärille mahdollisuutta. Minä hommasin rahat ja menin yksityislääkäriin ja olen kiitollinen edelleen, että tämmöinen mahdollisuus ja elämän mahdollisuus annetaan kuolemaan tuomittuun. Tämä on aikamoista rulettia. Se on rulettia ihmisen hengellä. Se on leikkimistä sille. Tampereelta tulee seuraavakin viesti. Se on äänikirja ja kohdistettu tämän ohjelman toimittajalle. Asiani on hyvin harmillinen siinä mielessä, että en pitänyt siitä sinun viimekertaisesta ohjelmasta, jossa sinä ikään kuin läksit Tapani kansaa puoltamaan. Kyllä asia niin on, että jos tuommoinen uhmamielinen jätkä rupeaa tuolla ajamaan 1100, niin kyllä kai poliisit saa mennä sen perään. Että älä tee toisten tämmöistä virhettä. Sä voit pyytää seuraavassa ohjelmassa vähän noin niin kuin meiltä katsojilta anteeksi. Matti Mikkonen vaatii minua pyytämään katsojilta anteeksi. Hän sanoi, ettei Tapani kansaa olisi saanut haastatella. Siitä syystä, että yhdelläkään popparilla ei saa olla minkäänlaisia etuoikeuksia. Ei saakaan olla, mutta oikeuksia saa olla. Aivan samanlaisia oikeuksia kuin Mikkosellakin päästä tähän ohjelmaan esittämään mielipiteensä. Niinpä en aio pyytää anteeksi. Totean vain, että Tapani kansan haastattelu on herättänyt paljon hyödyllistä keskustelua.